Tervepä terve kaikille! Se on Viivi ja mä oon punainen väri tällä ruudulla. Moikka moi, Liisa täällä ja mä oon sininen väri tällä ruudulla. Mitä sä huokailet? Mua vaan vähän harmittaa yksi juttu. No kerro nyt mikä. No kun sä tiedät, kun mä opetan nyt nuoria ihmisiä ja mä huomasin, että tauolla ne pelaa kaikki jotain peliä. Jotain kännykkäpeliä. Joo, mutta se oli niin kuin joku, tiedätkö, että mä olin yllättynyt, että sitä voi pelaa kännykällä. Ja siis mä en tiennyt, mikä se peli oli. Joo, no älä huoli, kun sä sanot ton mä en tiedä. Mäkään en tiedä. En varmasti tiedä. Ei, mutta en mä tiedä, kun mä rakastan pelaamista ja mä oon pelannut aina. Mä oon pelannut pienestä asti, niin sit kun mä en enää tiedä, että mitä mua vähän nuoremmat ihmiset pelaa, niin tuli vaan jotenkin tosi vanha olo. Tiedätkö, mitä mä tarkoitan? No joo, kyllä mä tiedän. Ja tiedän hyvin, kun mäkin oon opettaja ja mä oon opettanut myös lapsia. Ja sit mä katson, että ne pelaa jotain uutta peliä ja mä en tiedä, mikä se on. Niin kyllähän siinä tuntee olonsa vanhaksi. No siis tää. Mutta joskus on myös uusia pelejä, jotka mä tiedän. Se on aika harvinaista, mutta kyllä sitä voi tapahtua. Okei. Esimerkiksi mitä? En mä kehtaa sanoa. Ei, nyt sanot. Et sä voi tehdä noin. Nyt kerro. Okei. No nyt mä kerron, että mä oon niin himo-pelaaja tällaisessa pelissä kuin Squad Busters, että mä oon ollut Suomen top 1000 listalla siinä. Mitä? Okei, siis ei mitään käsitystä, mikä peli toi on, mutta toi on ihan crazyä. Okei, eli nyt hyvät kuulijat, jos te luulitte, että minä ja Liisa ei pelata, niin se on väärin, valhetta. Niin. Kyllä me pelataan, mutta me ei tiedetä kaikkia maailman pelejä. Siis, mutta kerro, mikä peli se siis on? Millainen peli se on? Mikä Squad Busters niinkö? No se on kännykkäpeli. Joo. Ja siinä pelataan muita ihmisiä vastaan. Ja siinä pitää kerätä pieniä hahmoja. Ja siinä pitää kerätä rahaa. Pitää kerätä timantteja. Ja sitten siinä voi myös niin kuin, hyökätä muiden pelaajien kimppuun. Ja sit saa lisää timantteja. Mutta mä pelaan sitä silleen niin kuin, että mä en hyökkää muiden pelaajien kimppuun. Mä salaa vaan juoksen ympäriinsä ja kerään timantteja. Ahaa, ninjailija, okei. Wow. Mä en tiennyt, että mä oon tämmöisen niin kuin, himopelaajan seurassa. Mitä ihmettä, en mä ole mikään himopelaaja. Muistatko sä vielä, mikä oli sun niin kuin, eka peli ikinä? No, mä voisin kertoa tarinan, miten mä ostin mun ensimmäisen pelikonsolin, koska se on hyvä tarina. Okei. Mä olin 4. luokalla koulussa ja mä halusin ostaa oman pelikonsolin. Mä halusin ostaa Nintendon ja mä katsoin mainoksesta, että se maksaa 149,99 euroa se pelikonsoli ja sen mukana tuleva Pokemon-peli. Ja mä olin vasta lapsi, joten ei mulla ollut noin paljon rahaa. Niin. Mutta sitten mä pyysin mun vanhemmilta, että voinko mä tehdä kotitöitä? Voinko mä imuroida? Voinko mä pestä ikkunat? Voinko mä, en mä tiedä, kolata pihan lumesta? Mitä mä voin tehdä, että mä saisin jonkun 1 euron kolikon palkaksi? Ja mä säästin tosi kauan rahaa. Ja sitten mä muistelen, että mä sain joululahjaksi sitten sen puuttuvan osan. Eli jos mulla oli nyt sitten 100 euroa itsellä, niin äiti antoi sitten 50 euroa, niin sitten mä sain ostaa sen pelikonsolin.
Ihana äiti. Hän ymmärtää, mistä on kyse. Meidän eka konsoli oli pleikkari, eli PlayStation. Meillä ei koskaan ollut Nintendoa, mikä on harmi, koska Nintendolla oli aika hyviä pelejä. Mutta meillä oli pleikkari, mutta oikeastaan jo ennen sitä, niin mä pelasin DOS-pelejä. Näin vanha mä oon oikeasti. Eli siis ennen kuin oli, siis voi vitsi, jos kuulijat on nuoria, niin pitää mennä niin paljon taaksepäin. Eli ennen kuin oli mitään Windows 10, ennen kuin oli Windows 8, 7, Vista, XPtä, Windows 98, 95, niin oli DOS. Eli sä käynnistit tietokoneen, niin sun piti osata kirjoittaa sinne komentoja, että minkä ohjelman sä haluat avata. Ja siellä oli pelejä, niin mä pelasin niitä. Commander Keenia ja Supaplexia ja mitähän niitä kaikkia oli. Joku jänishomma, en muista enää, mutta se oli hauskaa. Upeeta. Oliko sulla jotain lempipeliä sitten lapsena? No, mun lempipeli lapsena ja mun lempipeli nyt on aina Pokemon. Mä luulen, että kaikki meidän kuulijat tietää, mikä on Pokemon. No, se on niin kuin koko maailmassa niin suosittu ja niin tunnettu Kyllä peli. Sale tietää, mä oon ihan varma. Kyllä, Pokemon-kouluttajat siellä innoissaan kuuntelee. Joo. Mä muistan kans sellaisen yhden suomalaisen pelin, jossa oli sellainen keltainen koira. Ja sitten piti ratkaista jotain arvoituksia. Ja se oli niin hauska. Me pelattiin sitä mun äidin kanssa. Se oli ihan superhyvä. Galilei 2 oli tämä peli. Nyt kuulijat, jos haluat harjoitella suomen kieltä ja pelata, niin etsi Galilei 2. Mä muistan, että Galilei oli lastenohjelmassa, telkkarissa, mutta mä en tiedä, hyvät kuulijat, voiko Galilei-peliä enää pelata? Löytyykö sitä mistään internetistä? Se voi olla niin vanha. No okei, multa voi lainaa CD:n. Tiedätte, mistä löytää, mutta meillä on menossa nyt kavereiden kanssa semmonen avaruusaluspeli. Ja se on tosi hauska, kun siinä on niin paljon asioita, mitä pitää tehdä, että jonkun täytyy lentää, jonkun täytyy ampua tykeillä. Jos joku ei korjaa moottoria, niin se räjähtää. Se on tosi hauska. Mä voisin tykätä tosta. Joo, tervetuloa mukaan. Meille mahtuu hyvin vielä toinen tohelo sinne konehuoneeseen. Okei. Viime kerralla mä sytyin vahingossa palamaan, kun se oli niin huonossa kunnossa, se meidän moottori. Ehkä mä voin tulla mukaan pelaamaan teidän kanssa. Mahtavaa. Mut hei, mites kuulijat? Tykkäättekö te pelata jotain pelejä? Tai pelasitko sinä jotain peliä, kun olit lapsi? Entäpä, tykkäätkö pelata tietokoneella, puhelimella vai pleikkarilla? Kirjoita meille kommentti. Ja nyt voi myös kertoa, mitä pelejä sä pelaat. Ehkä täältä löytyy hyviä suosituksia muillekin. Kyllä. Ja myös, jos tiedät, miten Liisa saisi opiskelijat kutsumaan hänet mukaan näihin välituntipeleihin, niin kerro myös se. Kiitos kun kuuntelit ja kuuntele myös ensi jakso. Moikka kaikki! Moi moi kaikki!